Daddy does know how to do a braid. Nyt mä menin taas ihan sekaisin. Eli yeah, daddy knows how to do this. Clever daddy. Recycling. Little bit of salt. Some sahram. Kello on 9, mutta meillä on niin kauhean nälkä, että me syödään lounas jo nyt. Otetaan jämiä. Meillä on täällä vihersalaattia. Sitten on tämmösiä kesäkurpitsajauhelihapihvejä. Ihan valtava määrä tehty. Lohkoperunoita. Nää ei ollut kovin hyviä. Toi oli hyvä maku, mutta nää muut. Ja lohkoperunat vai? Eikö noin karkit? Ja sitten on makrulaatikkoa. Ja voi kertoa, mitä siellä haluat. Makaronia. Makaronilaatikkoa. Onks tää sun lemppari? Jaa. Mitä luulet? Pääsenköhän mä vähän jatkamaan näitä mun virityksiä? Mitä virityksiä? Näitä. No, nyt mulla on periaatteessa tarvittavat palaset, jotta voi laittaa sen paprika kiinni sen. Kurkku. Ekan levy. Okei. Okay. Ajattele sitä. Pinaatti. Päästäisköhän me tänään eroon meidän risoista pyykkitelineistä? Mut miksi me pyykkitelineet heitettäis pois? No eihän me tarvita enää sitä kuivata niin, kuin niin paljon siellä. Säästetään ne pikkuset vaan. Eihän se pikkunen on rikki. Ne risat pois. Joo, sovittu. Mm. Mä fiilin, että mä voisin lähteä. Missä ne muuten ne mun nyrkkeilyhanskat? Ei, sun piti laittaa ne valot täällä, niin aletaan kuvaan. Okei, okay, please. Yes! Oh. Moni varmaan kelaa, että mitä te oikein teette? No, me tehdään töitä nyt. Nyt alkaa työnteko. Heitetään kahvin jälkeen. Okei, okay, Titta, kumpi esittelee tämän? Sinä vai minä? Vuorotellen. Okei. Okay. Terve kaikille siellä, ruudun toisella puolella. Tänään... Siis Mauri Kunnas. Ei. Vähän niin kuin Pertsa ja Kilu. Mun mielestä ne on jotain P ja jotain. Toinen ne on piirroshahmoja. Toinen siis televisiohahmoja. Ei, kun kirjahahmoja. Kuvitettuja piirroshahmoja, lasten kirjahahmoja. Toinen on sininen, toinen on pinkki. Toisella on rillit, toisella ei. Aa, joo joo, nyt mä tiedän sen. Mikä? Ne mä oon ihan unohtanut. No niin. Mä tiedän sen kyllä. Mut se tiedä kukaan tehnyt sen suomikirjan. Just niin. Niin ketkä nämä hahmot on? Pate. Patu. Patu ja Patu. Patu ja Patu. Isla mun mielestä sanoo niitä Patu ja Patus. Onko se Tatu ja Patu? Joo! Yes! Ding, ding, ding. No niistä.
Niin, ja nyt mä unohdin ihan kokonaan sen koko pointin, miksi mä niinku sanoin. Meni niin pitkään pelaa nyt tätä aliasjuttua. Sinne meni. Mulla oli oikeasti joku tosi hyvä pointti. No mut hyvä, kun tiesit. Tota, ei vielä. Noni. Me ollaan saatu testiä tämmönen uusi kantoreppu. Tai tää on tämmönen niinku kantoliinan ja kantorepun yhdistelmä. Stokke Limas Carrier. Tässä on niinku... Näyttääkö hyvältä me? Mm. Joo, kyllä näyttää hyvältä. Tässä on vasta yksi hylly. Niin on. Koska täytyyhän meidän ensin tehdä yksi hylly, ennen kuin me tehdään everything. Oh! Tulee se? Työnnäks me? Ei, tuleeko se sieltä? Kyllä se tulee, kun VH. Okei, okay, yes. Se tulee. Ja hyvä. Okei. Okay. Siis mä veikkaan, että tää on niinku paras päätös, mitä me ollaan tehty niinku 4 vuoteen. Ai on vai? Tai niinku ainakin yksi parhaita. Heti lasten hankkimisen jälkeen. Niin, mä oon ensin kanssa, joo. Se on paras. Semmoinen disclaimer. Niin joo. Tämä on kyllä paras hankinta, mitä ollaan ikinä tehty. Päivä tykkää kiitin kiitos. Täällähän se näkyy jo. Näyttääkö se samalta kuin meidän pesukone? Joo. Pyykin pesukone. Tämä on pesukone. Se on pesukone. Mikäs tää on? Tiedä. Onko se kuivausrumpu? On. Haluatko se päästä nukkumaan? Ei. Eli mikä tää niinku, tää on leveys? Niin, 60. Niinku toi kaappi ehkä kiinnostaa. Mikä kaappi? Toi, minkä tilalle se olisi tulossa. Tähän? Niin. Se on niinku just, se on just 60. Eli alas mä ruuvaa tyhjentää, sä tyhjennät nää ja mä alan ruuvaa pois. Hyvä tikka! Ja varo siellä pohjalla on se naurunaama, se neuvola. Joo. Hymynaama. Mä en hyvä, hyvä, hyvä. Siellä on taakelit takaa. Mä ajattelin, että siellä saattaisi olla vaikka niinku, että ne puuttuu tai jotain. Ei, joo, kyllähän ne. Tää niin villin länsi. Niinku täältä saadaan sormet sinne alle. Noin. Sit lähdetään nostaa. Nyt. Yes. Go team! Yes, ja sitten. Eikä. Eiks mä? Tää on ihan täydellinen. Mahtuukohan sitä? Meneekö? Äkkiä! Saat sä sen sinne? Miks mä oon täällä alhaalla? Vai onko se painava? Huijaat sä nyt vai? En mä saa. What do you want? You want daddy to get you something? What would you like? Milk is here. Oat milk. Kato. Wow. Eikö se ole ihan kuin joku? Wow! Juttuja. Mitä liian. Nyt se on siinä. Sitten se kaappi pitäisi vielä jotenkin tehdä tonne ylös. Ja mä laitoin tarran. Näin nyt hyvin. Tässä on suomeksi kaikki. Niin, no se täytyy laittaa tohon noin, noin letkut ja kaikki systeemit piti saada tonne menemään. Nyt ne menee, virtajohto menee,
Noin. Tää ovi nyt aukee tähän suuntaan ja tää aukee tähän suuntaan. Tää oli niin halpa malli, että tässä sitä ei pääse vaihtamaan sitä oven avausta. Mut jos sä haluat, että se aukee tonne, niin tässä mallissa sen pystyy vaihtaa. Wow. You wanna come in here? Minä katsotaan. Look. Look, now it has a door. Tämä on noidan maja. Tutsiakin tänne. Noita nappaa sinut. Asta, mitä sinä haluat iltapalaksi? Tykkäättekö työ pähkinävoista? Okei, okay, minä autan. Minä tuun auttaa. Jätti makupala.